Jaha, tervetuloa tänne Spa-jättipajalle. Tästä meikäläisen E30 ei ole tässä ollut hirveästi juttuja. En mä tälle talvella kovin ihmettä tehnytkään. Muistatte varmaan se aikaisemmin video, missä ne palaneet mittaristotaustat vaihoin. Ja mä pistän tonne yläkulmaan sitä videon sitä linkin siihen videoon, mikä vaihtelu on mittariston taustat. Ja nakkasin tuon uuden mittariston paikalleen tuohon. Ei vittu. Niin se tuli. Tuohonko? Ja mitä muuta mä vetin tähän talveen? Niin joo, nämä oven tiivisteet vaihdon uusin, kun tässä oli vähän ongelma, että varsinkin täältä kuskin päältä ja sitten tuonne peräkonttiin tahto. Aina kun tää autoa pesi tai ajo kovassa satteessa tai ajo pesuun, niin se tahtoo vuottaa veet tänne sisälle autoon, mikä on ei hirveän mukavaa ollut ja sai aina sitten kuivalla tätä, niin IP:stä löysin semmoset E30 tarkoitetun setin tiivisteitä. Se ei ollut hirveän kallis, oliko joku reilut 100 sen, mä voin pistää siitä linkin, jota kiinnostaa, kun nämä orkis, nämä tiivisteet maksaa puoli elämää. Ainoa ero, mikä näissä orkiksi on, niin tästä tiivisteestä puuttuu se ihme karva kokonaan, mutta eiköhän tämä sen kokoinen reikä ole, että löytyy, vaikka ei ole karvaa ympärilläkään siinä. Mutta nyt kun ne uudet tiivisteet on paikallaan, niin joo, ja yhden simmin lisätin tuonne oveen, että sai pikkusen sitä kulumaa käännettyä. Niin tuosta ainakin tuo vesi pysynyt ulkopuolella ainakin tähän asti tästä autosta, niin se on oikein hyvä ja mittarista näyttää oikein hyvältä. Vielä oli tarkoitus tämä ratti laittaa uudelle verhoilla, mutta se jäi tekemättä ja siinäpä sitten ne olikin ne, mitä tälle autolle tuli tehtyä tänä talvena, niin sen takia ei ole oikein mitään virheitä tullut ja eihän siinä siellä keva auto tulille. Ja ei muuta kuin kovaa ajoa sen jälkeen. Ja tämä on sitten katastettu tämä auto sen jälkeen. On kattonut ajella, vähän katsella, että kaikki pelaa sun muuta. Mutta tällä ei kerennyt hirveän kauan sitä ajellekaan, kun alkoi tulemaan semmoisia ongelmia, että kun käytti rajoittimella tätä vehettä, niin se alkoi käymään huonosti. Mä että siinä oli joku hetkellinen härö. No sitten kohtaa tarvinnut käyttää rajoittimellakaan, vaan se alkoi pikkusen kannusti kierrosti niin käymään huonosti. Ja kattelin logia, niin siellä oli yhtäkkiä latausjännite nousi 18 volttia, 19 volttia. Ja heti totta kai meikä, että se on laturisäköinen ja mä olin menossa jopa kaverin nuo genderreveä partyihin. Eli siellä piti tällä E30 pistää vähän kumia kattuun ja sitä varten vaihdettiin laturin jännesäärit ja sun muuta, että pääsee sinne, vaan eihän se auttanut sekään sitten, että se nykäsi vaan laturista sitten tuo herätäpihompi irti ja pistin siellä pikkusen kumia kattuun. Mutta siitä kun selvittiin, niin mä sitten laittelin uuden laturin tänne ja sen jälkeen latausongelmat katosi siitä. Kokonaan ei ole oikeastaan mitään ollut sen jälkeen, se on ollut ihan ok, mutta vähän sitten partoja ajattelin, että kun meillä oli penkkimitti, jos katsotaan vähän penkissä testattavana tämä vehke, että miten se pelaa.
eihän se ihan putkeen mennyt niin kuin näitte, eli se aika herkästi vetäsi boost-kutuille siellä, todella herkästi. Ei oikeastaan Karulaa sitä ole huomannut, mutta Karulaa on se muutakin se pätkä se annastutia ja se kuorma katuaa sieltä ja sitten se ehkä sen takia niitä ahtoja nostaa. Niin siinä on sitten seuraavaksi vähän ihmettely alla, että mikä tässä vehkeessä on. Sitten mä oon sitä koettanut säädellä, mutta se ei vieläkään ihan oikein optimisti pelaa, että vähän jotenkin ouvosti se ei vastaa tuo hukkaportin kontrolliin, kun mulla on tuo Volkkari N75 tuolla paikallaan, vähän nyt miten sattuu, mutta kumminkin on se minusta aikaisemmin pelannut oikein hyvin, että en tiedä mikähän siinä nyt on, että se ei oikein vastaa kontrolliin, mutta Pimmerpalta tässä on kohta tulossa, niin pitää koittaa tuo ahtopuolen ongelma selvitellä ennen sitä, mutta siinä katse mitä tässä autossa on nyt ollut, että ei muuta kuin vielä ahtopainen ongelmaa selvitellä ja lähteä paratuille sen jälkeen, eli tämmönen lyhyt ja pikainen video tällä kertaa.